mä en oo varma, onks tää ihan italialaista, koska tiedän, että Lindt-merkin suklaa noin niinku ylipäätään, niin se ei taida kai olla Italiasta. Mut mä en tiedä, onko tää vaan saman nimistä ja tehty Italiassa vai mikä homma. Mutta täällä lukee ainakin Made in Italy. Made in Italy. Mutta ostin ihan tämmösen perussuklaan. Siellä lukee C H O C O L A T L I N D T Chocolate Lindt. Chocolate Lindt. Chocolate Lindt. Fondente classico. Fondente classico. Fondente, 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 fondente classico. Ja tässä on aika hienon näköinen tää paketti myöskin, mutta siis tietääkseni ihan perus maitosuklaata on tämä. Katsotaan, maistellaan sitä ehkä jollain videolla. Sitten tällaisia Rossana originaali karkkeja ja joku herkkusuu on mennytkin täältä vielä maistamaan. Maistettiin siis yhdet tällaiset ja tää oli jotenkin vähän sellaista sitruunaisen makusta ja sitten täällä oli jotain kreemiä sisällä. Tää oli sellainen kova karkki. Mutta täällä lukee, että filled candies. Ingredients: glucose syrup, sugar, sweetened condensed milk, vegetable fat, sunflower oil, cocoa butter, whey powder, vitsi en osaa ne lukea, skimmed milk, butter oil, hazelnut, almonds, apricot kernels, flavorings, may contain soy and other nuts, gluten-free. Nyt ei jotenkin englanti taas yhtään taivu. Mutta tämmösiä, ja nääkin oli ihan jotain paikallisia nameja. Täällä lukee kans Made in Italy. Voi olla, että nämä kaikki ei ole tosiaan paikallisia, mutta mä yritin valita semmosia, missä lukisi täällä, että on tehty Italiassa. Toinen namipussi, tällaisia, nää oli tällaisia niin kuin jelly candies, mitä nää on tämmösiä vähän niin kuin marmelaadityyppisiä karkkeja. Bonelle on näitten nimi ja täällä on eri marjamakuja. Kauhean kun tuli blackout. Marjaisia makuja, eli täällä on varmastikin vadelmaa, mansikkaa, en tiedä onko mustikka ja sitten uskoisin, että toi on karun vatukka. Niin tämmösiä. Nää oli aika hyviä ja maistui kyllä oikeesti marjalta. Sitten seuraavaksi täällä on tällainen random huivi. Näitä piti ostaa 2 kappalein, kun me mentiin tonne Vatikaaniin, Pietarin kirkkoon ja Sixtuksen kappeliin semmoselle opastetulle kierrokselle. Niin siellä piti peittää olkapäät, kun mennään siellä kierroksella niissä paikoissa, niin ei saanut näkyä olkapäät ja jos oli joku lyhyt mekko tai shortsit, niin
se meni rikki. Mutta tää säilyi ehjänä. Tässä on kuvana vähän niinku toi Pietarin kirkko. Ja sitten täällä on tommosta kultaista yksityiskohtaa vähän niinku laitettu tonne huivin reunoille ja ei tää kyllä varmaan käyttöön välttämättä tuu, mutta jäipään ainakin tämmönen muisto sieltä sitten. En tiedä mitä tällä teen, koska tää ei tosiaan ole sellainen mitä välttämättä ihan käyttäisin, mutta laitetaan se johonkin säilöön. Sitten löysin Mangosta itselleni pitkän farkkuameen. Tää oli vähän semmonen heräteostos. Mä oon kattonut kyllä, että muilla näyttää kauhean kivalta tommonen pitkä farkkuame. Mut mä en oo ehkä ihan täysin ite fiilannut sitä, mutta nyt se näytti oikein hyvältä tämmönen harmaatavan sävynen, kun mä sitä koitin. Anteeksi, ei tää ollut Mangosta, kun tää on Stradivariuksesta. Mä Mangossakin siis kyllä katoin tällaista, mutta tää on siis Stradivariuksesta. Elikkä täältä näkyy vähän sen reunat on
yksi niin kuin, mikä tää on, olkain vähän niin kuin. Ja sitten tuo roikkuu tommoset aika pitkät röyhelöt, mutta mä tykkään laittaa ne aina vähän niin kuin rusetille, että ne siitä vähän lyhenee. Nää mä tosiaan laitan tänne aina niinku kiinni. Ja tässä etupuolella menee monta kerrosta tällaisia röyhelöitä. Ja takaa tää on vähän tällainen läpikuultava ja edestäpäin siinä on sitten vähän peittoa. Tää oli kyllä tosi kiva ja varmaan voisi sopia eikä mun nahkahousujen kanssa, niin uskoisin, että näyttäisi aika kivalta. Sitten tää mekko oli niin ihana. Mä pidin tätä tuolla Roomassa viimeisen illan dinnerillä. Ja mun mielestä tää zebrakuvio kyllä pukee mua niin hyvin. Mulla on ollut jollain videolla se zebrapaita. Ja tää on nyt vähän samantyyppinen, mutta tämmönen vähän niinku kietasumekko. Ja sitten tässä on kaulukset tässä mekossa. Onpas tätä nyt hankala näyttää, kun tää on tällainen aika luiru ja tämmöstä liukasta kangasta. Mutta täällä on tosiaan kaulukset. Ja toi on tollaista ihanaa kiiltävää kangasta ja tosi nätisti sopii myös korkeitten saappaiden kanssa. Ja pidin kyllä korkkareitten kanssa, semmoisten lyhyitten korkkareitten, niin näytti kyllä niittenkin kanssa ihan äärettömän kivalta. Tykkään tosta tosi kovasti. Siirrytään viimeiseen ostokseen, josta mä oon niin innoissani ja jota mä odotin oikein, että mä pääsen ostamaan. Sillä mä ostin uuden merkkilaukun. Milano. Elikkä käytiin Pradan liikkeessä ja ostin sieltä itselleni ihanan uuden laukun. Se tuli tällaisessa kauniissa Pradan boksissa. Ja mulla oli siellä aivan ihana myyjä. Se oli tosi jotenkin semmonen kärsivällinen, koska mä en oikein osannut päättää ensin, että kumman version mä tästä laukusta otan. Nahkaisen vai nailonisen. Niin hän oli kovin kärsivällinen, kun mä kävin siellä muutamaan otteeseen katsomassa niitä malleja. Ja sit se sanoi vaan, että totta kai mallailen näitä ja tuu katsomaan kuinka monta kertaa tahansa. Että tää laukku on kuitenkin aika iso investointi. Ja tää on sellainen, että tää säilyttää kyllä arvonsa, kunhan tätä pitää hyvin. Niin mietit tarkkaan, että kumpi käy enemmän sun käyttötarkoituksiin.
naisen välillä sen takia, koska niissä oli eriväriset yksityiskohdat. Nailonisessa oli hopeat ja se oli vähän semmonen arkisemman näköinen. Ja naakasessa oli sitten kultaset. Ja mä pidän kyllä enemmän kultaisia koruja ja kaikkia, mutta se vaan näytti enemmän multa, se nailoninen. Tällainen kaunokainen sieltä sitten lähti matkaan. Tässä tosiaan tulee tämmönen ketju, että sä voit pitää sitä näin. Jotenkin tosi huono näyttää tässä, kun mä lösytän tässä sohvalla. Mutta voit pitää olkalaukkuna tai sitten täältä pienemmästä pussista paljastuu toi crossbody hiino. Mä nousen vähän, niin mä näytän teille. Tuolla crossbody-hiinan yläpäässä on vielä tollanen pieni pussukka. Ja siellä mä pidän esimerkiksi potseja ja tää laukku itsessään. Vaikka tää on aika pieni, niin tää on yllättävän tilava. Ja mä oon niin tyytyväinen tähän ostokseen. Tää oli ihan huippuostos. Ja sä voit pitää tätä myös niin, että sä otat ton pienen pussukan tuolta ylhäältä ja laitat sen roikkumaan tähän. Tai sit niin, että sä otat sen kokonaan pois ja pidät sitä vaikka korttikotelona tuolla sisällä. Tai pidät siellä vaikka avaimia tai jotain. Ja mä eka pelkäsin sitä, että hopeilla yksityiskohdilla niin se näyttäisi jotenkin jännältä, kun mulla on aina kultaisia koruja. Mutta ei se oikeastaan häiritse mua. Että näyttää kyllä hyvältä ja aina voi ostaa hopeita koruja. Sitten mä haluan nopeasti esitellä vielä ihan parit kosmetiikkajutut Kikolta ja Lushilta. Lushilta lähti mukaan tällainen Honey Trap-niminen huulirasva. Ja tää on kyllä sen tuntunen, että oikeasti kosteuttaa huulia. Ja vähän tuoksu on ehkä sellainen, että en pidä niin paljon, mutta tää on tosi hyvä huulirasvana, tykkään kovasti. Sitten